Terve! Mahtavaa kevätpäivää. Tänään on se päivä, kun aloitetaan tämän takana näkyvän perennapenkin kunnostus. Tämä on tosissaan vuosia kasvanut tässä, villiintynyt suorastaan ja toiset kasvit vie toisilta paljon tilaa. Ja itse asiassa sitten ne, jotka on kaikkein voimakkaimpia ja vahvimpia, niin ne valtaa sitten loppupeleissä koko penkin. Meillä on täällä siirrettävänä ja itse asiassa pois otettavana aika paljon perennoita. Meillä on iiriksiä, auringon tähti, joka muuten on vallannut tosi paljon alaa. Vuokot pitää siirtää. Kanadan piisku on tonne ryöpsähtänyt tosi valtoimenaan kasvavaksi. Syysastereita ja muuta. Että nyt on hyvä, kun on tullut tämän verran lämpöä, niin on alkanut toi kasvu, niin me jopa tunnistetaan nyt sieltä juurakoista, että mitä ne kukin kasvi on, niin päästään ne näppärästi poistamaan. Sitten samalla, voisikohan toi kellokuusama, mikä tuossa kasvaa, niin sen mä leikkaan alas. Katsotaan sitten, saadaanko perennat hyötykäyttöön jollekin toiselle. Vaikkapa jos naapureille kelpaisi, jos ei, niin sitten ne pitää hävittää. Toki siinä on semmoisia lajeja muutenkin, jotka joutaa hävitykseen, kuten se Kanadan piisku. Sitä on täällä meidän puutarhassa jo muuallakin. Aikamoinen urakka, myllätään penkki, sitten lannotetaan se ja sitten aletaan miettiä, että minkälaisia kasveja, no ruusujahan me ollaan siihen ajateltu, niin millaisia ruusuja me mihinkin kohtaan laitetaan ja kuinka monta. Näin se on. Aloitetaan hommat sitten. Valaistus on hoidettu tosiaan tämmöisillä ei sähkömiestä vaativilla, ei kiinteillä asennuksilla, niin tää on todella kiva ja äärimmäisen näppärää, kun nämä voi huoltotöiden ajaksi helposti siirtää kokonaan pois tieltä. Kasvillisuus on kietonut sähköjohdotkin. Tuolta löytyy. Eikös täällä ollut muutama perenna, mitkä pitää pelastaakin, eli ainakin yksi pioni. Mä näin tuolla meinaan semmoisen punaisen pionin alun, niin se on varmaan syytä kaivaa ylös. Pioni otetaan. Lapiohommia tässä on nyt varmaan useampi tuntia. Saattaa joku ärräpää päästä, kun nämä on todella tiukassa täällä kasvaneita. Että tsemppiä vaan sullekin. Kiitos. Ei taida lapio heilua. Oi. Kyllä sitä voi hilpeätä olla, vaikka ei ole edes vappujuomaa juotu, vaikka siis nyt on vappuviikonloppu. Hyvät kelit saatiin. No kohtuullisesti. Joo. Laitaanko kärry? Joo, melko vesselä. Siitä saa pionia. Pitää tutkia se kunnolla. No tossakin olisi. Niin siinä on, joo. Tilaa. Vai tonne?
No laitetaanko sinne? Niin, kun se on ihan autio. Mä leikkaan nyt alas tän. Keltavuokkoja. Kun istutetaan ja kasvimaalle ja puutarhaan laitetaan uusia kasveja, niin ne on hyvä aina merkata jollakin tavalla ja toisaalta tukea hyvin. Niin me ollaan löydetty tällaisia sytykkeitä, puisia sytykkeitä Piiltemasta, 300 kappaletta, tämmöisiä vahvoja puutikkuja. Nämä on todella edullisia ja näitä on runsaasti. Näihin on hyvä kirjoittaa. Nämä on sopivan mittaisia taimimerkkauskepukoita ja toisaalta taimien kasvu alkuvaiheessa, niin näillä on hyvä tukea sen taimen kasvua. Ei ole kalliita. Oikein hyvä idea. Joo, ja menee hintaluokkaan alle 10 € pussi. Kyllä. Nää tämmöistä näppärää valmista mattoa. Keltavuokkoviljelmä. Lapparin hommat on melko kovaa puuhaa, että hiki tulee, mutta toisaalta se on aika palkitsevaa. Kaikkein pahimpia on noin todella juurakkoiset iirikset. Niiden kaivaminen on aikamoista hommaa. Juuret on aika syvällä ja se paakun koko on tosi iso. Mutta ei auta. Kun kerran lähettiin, niin meidän homma loppuu. Joku taitaa tietää, että me yritetään tehdä puutarhahommia. Rakeita asiaan kuuluvasti. Näitä on kyllä tänä keväänä riittänyt. Vappu Keija pukkaa. Jaha, Henni on ritarin kannuksen kimpussa. Tää kevät on muuten hirveän hyvää aikaa tehdä tällaisia muokkaustöitä, kun toi maa on märkää ja muuten pehmeää, niin se on muhevaa, niin se on oikein hyvä kaivaa, että tämmönen homma keskikesällä olisi aika tuskaa, mutta nyt se kuitenkin näkyy menevän suht helposti ja isoina paakkuina irtoaa nuo kasvit. Ei tää voi olla todellista, mutta on silti ihan uskomatonta. Yes. Vaantuneempikin puutarhuri joutui hakemaan perperiä ylle. Lämpötila meinaa laskea aika nopeasti tämän raikkuuron myötä. Mutta hei, rakkaudesta lajiin. Kyllä tästä hyvä tulee. Hyvässä kunnossa maa, kun lieroja. Lierot.
On kymmeniä ja kymmeniä pieniä sipuleita. Tossa on vielä kiiruhelppo. Mätäs. Rupesin itsekin ihmettelemään, että mitäs me sitten tehdään, kun tää on käännetty ja tongittu ja No, evakoitu ja tuhottu tää. mulla oli sellainen ajatus, että kun tää on oikeesti, vaikka me ollaan kuinka kisketty rikkaruohoa ja muita, niin ne vaan valtaa ja tässä on vuohenputkea ja sellaista, niin laitettaisiin, niin annettaisiin tälle aikaa, että nyt möngitään tää ja sitten otettaisiin tämmöinen haraamisperiaate ja kevätauringon tuhovaikutus, että aina kun sieltä nousee jotakin, mikä näyttää sellaiselta, että olisi sitten rikkaruoho tai kasvi, mitä me ei haluta, niin joko se kaivetaan ylös, jos se on joku poistettava kasvi, mutta rikkaruohoja sitten vaan harataan ja annetaan tuon auringon niin kuin polttaa. Se on varmaan viisainta. Ja sitten mä ajattelin, että jos me käytettäisiin sellaista sitten uusien kasvien istutukseen, että laitettaisiin tähän pahveja ja sanomalehtiä, paksut kerrokset, uutta multaa, istutettaisiin ne uudet kasvit niin kuin niihin, niin sillä me ehkä estettäisiin sit vielä täältä Joo. varsinaisesta alustasta tulevien. Joo. Ja muutenhan sit ei auta, kun oikeasti kitkee ja katettakin kannattaa harkita. Että Pitää vissiin kuokkahommat. niin, ei tässä ehkä nyt kuokka, mutta jollain haralla sitten Joo. Sellainen on. lanailla tätä käsityötä ja pitkäkestosta, että itse asiassa miksi suunniteltiin tätä ylipäätänsä tälle vuodelle, tai syksyllä oli ensimmäinen ajatus tehdä, mutta sitten loppui aika kesken ja siirrettiin se tälle kesälle, niin eihän tämä ensimmäisenä kesänä oikeasti valmis, tai kasvit tarvii aikaa, että se rupeaa näyttää joltain, niin meillä näillä näkymiä on varmaan sitten ensi vuonna ehkä taas perhejuhlia. Niin Puutarhajuhlia. niin sitten kannattaa tällaisiakin juttuja ehkä miettiä siinä ajatuksessa. Että Joo, onhan se vasta perustettu perenapenkki niin monta viikkoa itse asiassa aika aneemisen ja surullisen näköinen ennen kuin ne kasvit juurtuu ja alkaa kasvaa. Ja tänne tulee ruusuja. Et sit mietitään myöskin ne, että mihin ne laitetaan. Ja varmaan niiden ympärille just samalla lailla pahvia ja paperia istutuskuopan ympärille, että estetään se niin. viiruhelpin tai jonkun muun juurenpätkän kasvaminen. Joo, siis tässä on niin syvä maa, että tuolta takuulla niin kun nousee. Tässä muuten on maanpeittokasvi pikkutalvio. Tämä on semmoinen, mitä mä ajattelin viedä sinne kesäpaikalle maakellarin siihen rinteeseen. Tämähän kukkii aikaisin, eli kukki jo itse asiassa tuolla talon sokkelin vieressä aurinkoisella paikalla violeteilla kukilla. Ja se, mikä on tärkeää, meilläkin on täällä niitä Kotiloita. kotiloita, juu. Aina mä menen näissä lajikkeissa sekaisin. Niin me ei koskaan, jos me viedään täältä, niin me siis pestään nämä todella huolellisesti. Et mä en mitään, missä on niin sanotusti maata mukana, niin kuljeta täältä, koska mä en halua, että vieraslajit leviää. Ja se on itse asiassa vastuulliselle puutarhan omistajalle todella tärkeää. Älä ikinä ota vastaan, äläkä luovuta eteenpäin, jos sulla on jotakin etana- tai kotilo-ongelmia. Että se on käsittääkseni jopa siis ihan kiellettyäkin. Joten Tarkkana. pidetään huolta ja ollaan tarkkana. Hyvä. Jatketaan. Aurinkokin pääsi yllättää taas paatuneen tapapuutarhurin. Oi. Ei, kevät on kaivuaika. Noin. Raatereita. No, tulee melkoisia monttuja, ja järkyttäviä. Omeita painaa monta kiloa. Kun istutat kasveja puutarhaan tai kotiin tai vaikkapa parvekkeelle, niin myynnissähän on toki tämmöistä
kevytsoraa, semmosina kevytsoraa papuina kukkakaupoissa ja puutarhamyymälöissä, mutta ihan yhtä hyvin voit säästää ja ostaakin hiekotus kevytsoraa. Tää on hieman pienempi rakeista, mutta ihan samaa tavaraa. Myydään isoissa säkeissä ja on huomattavan edullista verrattuna ihan puhtaaseen kukkakevytsoraan. Hyvä vinkki. Mä voisin käydä katsoa tuosta köynnöspinaattia, jos siellä on taimia. No käys katsomassa köynnöspinaattia. Näin keväällähän ne kasvaa. Yhdellä ystävällä on köynnöspinaatti parvekkeella ja tähän aikaan vuodesta sieltä kerätään jo ensisatoa. Se talvehtii siellä aika hyvin ja sitten kevätauringon lämmössä niin alkaa hurja kasvu, kun on tarpeeksi multaa ja hyvät lannoitteet. Henni meni katselemaan pinaatin taimia. Se jätti mulle tämän järjettömän juurakon tähän. Ovela veto. Tässä etualalla on paljon syysleimuja ja nekin on villiintynyt ja kasvanut sinne tänne. Ja en oikein tiedä, pystyykö niitä tästä mitenkä pelastamaan. Vai käännetäänkö vaan maa ympäri ja katsotaan sitten mitä sieltä nousee. Variksetkin huutelee. Tässä. Köynnöspinaatin tunnistaa, se on tällainen punertava näin keväällä. Se on paalujuurinen, että sitä ei periaatteessa voi jakaa, että siemenestä lisäämällä on ainoa. Oho. Mutta kun se heittelee niitä siemeniä tonne, niin niistä saa näitä taimia. Hei, puutarhakuono. Sullekin on hassusti siellä. Niin kuin yhdessä videossa näytettiin, niin ei nämä kunnon ruukutkaan, ulkoruukut, pakkasen kestäviä vaikka on, niin ikuisia ne ei oo. Nyt puretaan tää pois. Mulla on tämmönen vanha sinkkiamme, johon on jo aikaisemmin joskus porattu reijät pohjalle, niin mä heittelin sinne näitä ruukun palasia. Saa salaojittaa, otetaan tästä tuohon pohjalle vähän vanhaa multaa. Laitetaan uusi multa ja me meinattiin tähän nyt itse asiassa, kun meidän pitäisi koulia niitä laiminvärisiä koristetupakoita, niin meinattiin, että suoraan laitetaan tähän ja toki se sitten tarkoittaa sitä, että tämä ruukku ei vielä jää ulos, vaan menee tuohon kuistille ja sitten myöhemmin, kun lämpöiset ilmat tulee, niin voidaan siirtää se tänne. All right. Laitan nyt reilumman tänne, kun taimet on niin pieniä, että siinä kestää todella aikansa ennen kuin ne tonne syvälle pääsee. Nämä olisi voinut koulia jo aikaisemmin, mutta meillä on ollut pikkasen projekteja tässä keväällä, niin ehkä tämä on vähän jäänyt, mutta ei se mitään. Noin. Sitten vettä. Kastelu ja tää siivoaminen tästä pois. Tämä raato. Tää viedään nyt tonne uuteen perustettavaan tai korjattavaan perennopenkkiin ja laitetaan tästä jotenkin ruusu kasvamaan läpi tahi viereen. Katsotaan kun käy. Ei päivää, ettei tonnin vahinkoa. Käytetään silti nämä palat siellä. Ehkä nämä on helpompi asetella. Käytetäänkö? No joo, ehkä nämä menee johonkin. En tiedä mihin.
ruukun pohjalle. Jonnekin ruukun pohjalle. Aikama. Sitten varmaan sitä mukaan, kun tässä rikkaruohoja nousee, niin kitketään pois. Tässä on tämä meidän tuija-aita. Tuija-aidan leikkaamisesta ollaan tehty video, jos sellainen kiinnostaa. Ja siinä itse asiassa joku kommentoi, että miten noi on noin jotenkin laihoja ja harvoja noi tuijat. En mä tiedä. Siis me ollaan tehty kaikki oikein. Eli itse asiassa tähän ostettiin tosi hyvät taimet aikanaan ja perustettiin kunnolla. Ja ollaan leikattu niitä säännöllisesti, eli latvahan leikataan poikki sitten, kun saavutettu korkeus on tullut ja sanotaan, että sit se alkaa leviämään. Ja meillä on nyt, olisiko toinen vuosi siitä, kun latva on leikattu pois. Mutta tää on tosi kuuma paikka ja ei ole kyllä laitettu lannoitteita, niin nyt ajateltiin, että annetaan rodolannotetta ja katsotaan, että josko silläkin jonkunnäköinen vaikutus sitten tähän olisi. Huiskitaan vähän puutarhalannoitettakin sinne sekaan. Mutta rodolannoite laitetaan tosissaan. Sehän pitää tehdä pieneen kuoppaan sinne juureen. Sitä ei voi siihen pinnalle heitellä, kun se sitten tietysti valuu vesien mukana pois. Niin yksi vaihtoehtohan olisi, jos haluaisi laittaa vähän uutta multaa, niin sekoittaa siihen sekaan. Tai toinen, kyllähän se imeytyy, jos nyt sitten vettä letkulla vetää perään, niin nämä ei ole oikeasti liian ja kauhean tarkkoja, mutta pyritään nyt kuitenkin, että se tuijan juuristo saisi ne lannoitteet, eikä noi pinnemmassa rikkaruohot. Niin, kasvit. No jos sä teet reikiä, niin mä voin laittaa lannoitetta. Aloitetaan täältä päästä. Loput mä taidan viedä mitä jäi niin mustikoille. Joo, pieni maanmuokkaus ja sitten jäädään odottelemaan mitä täältä nousee ja sitä mukaan kun nousee niin pannaan harat tai kuokka heilumaan, että katkotaan niiltä kasvun mahdollisuudet ja sitten katsomme mitä tähän istutellaan. Aika isot määrät tuli näitä monivuotisia perennoja nyt, jotka no toi pioni säästetään ja sitten noita ritarin kannuksia varmasti ja päivän liljaa, että niille löydetään jotain paikkoja, mutta iso määrä iiristä ja muuta niin menee nyt kompostiin. Mutta tätä projektia tullaan varmasti seuraamaan sitten jatkossakin muissakin videoissa, että ei ole tämmöinen kertalaakista kertaviikonlopusta valmiiksi, niin kuin alun perinkin jo sanottiin, että jos tänä viikonloppuna saadaan tämä penkki tyhjäksi, niin hyvä on ja siirrellään nämä taimipaakut tuohon loogisesti yhteen paikkaan täällä pihalla. Joo. Ja huomenna mennään hakemaan ideoita, kun ajetaan jonnekin taimitarhalle ja käydään katsomassa, että minkälaisia taimia on tullut. Että sillekin pitää aina jättää aikaa, ettei sitten tule tehty typeriä ostoksia äkkiseltä. Näin on. Seuraavaksi varmaan tyhjennellään kasvihuone. Ja kasvihuoneessa meillä on kausisäilytyksessä puutarhakalusteet. Joo. Ja sitten laitetaan betoniverkkoa viinille, jotta se pääsee kiipeilemään talon seinää kohden. Joo, se projekti on niin sanotusti odotellut tekijän. Mutta lähdetään jatkaa hommia. Joo, moi! Moi! Tilaa kanava!